Terve kaikki, tässä on Toni. Ja tässä on Tommi. Ja me ollaan Sonata Arctica -yhtyeestä ja sinä katsot Kaos-televisiota. Morjesta vaan kaikille. Kaos TV on tänään täällä Helsingissä Finnvoxin studioissa Tonin ja Tommin kanssa Sonata Arctica -yhtyeestä. Morjesta, minkälaiset fiilikset teillä tällä hetkellä on? Aika helpottunut tietyllä tapaa, että nyt on saatu lapsi esiteltyä maailmalle ja loppu on jonkun muun kuin meidän käsissä tietyllä tapaa, että enää ei voi muuttaa mitään. Joo, ei lähellekään niin paljon jännitä, mitä tuossa pari tuntia sitten vielä jännitti. Ei, ihan tyytyväiseltä vaikutti ihmiset, että eikä tässä voi olla itsekään muuta kuin tyytyväinen. Joo. No tosiaan, niin se syy, minkä takia me olemme täällä Finnvoxilla on juuri tämä, että meille juuri ensi soitettiin tämä Sonata Arctican tuleva Pariahs Child-albumi, niin joko te kuulitte toimittajalta jonkunnäköistä palautetta kautta, luitteko te nämä kommentit, mitä toimittajien piti kirjoittaa siitä albumista? En ole kyllä ainakaan niitä ensireaktioita nähnyt vielä, mutta se mitä on jutellut muutaman toimittajan kanssa, niin ainakin ne päin naamaa sanoi, että ihan tyytyväisiä tai siis tykkäsivät. Joo, mulla ei ole mitään kärryä. Yksi haastis tähän mennessä on ollut itseänsä tästä levystä ja niin kyllä vaikutti tyytyväiseltä kuulemaansa. Tietenkin taas huomasi kontrastin edelliseen levyyn olevan aika vahva, mutta sellainen positiivisella tapaa. No mä tosiaan luin tuon tiedotteen, mikä tuosta levystä tuli, ja siinähän tosiaan mainitsit, että tämä uusi levy on niin kuin vähän paluu tavallaan juurille niin sanotusti, niin mistä te saitte niin kuin alun perin idean, että tällä albumilla tavallaan palataan vähän takaisin ajassa niin sanotusti, enemmän tonne power metallin puolelle? Varmasti jollain tapaa lähti liikenteeseen siitä. Meillä tulee 15 vuotta tänä vuonna siitä, kun on levy julkaistu ja sen myötä lähdetään tekemään juhlakiertuetta ja tarkoitus on treenata näitä vanhoja biisejä siihen mukaan. Niin varmaan se jotenkin sparkkasi semmoista intoa tehdä tämmöisiä vähän nopeampia biisejä ja ruvettiin myös miettimään, että mitä me oikeasti ollaan ja mitä me ehkä haluttaisiin olla tässä, niin kuin, mikä Sonata Arctica on ja kyllähän niin mitä ihmisillä yhä vaan vieläkin ensimmäisenä tulee mieleen on varmaan se power metal -osasto ja me nyt ollaan tässä eletty bändin murrosikä tavallaan, selvitty niistä kapinavaiheesta ja ehkä nyt voi pikkuhiljaa ruveta asettumaan taas niihin tavallisiin normaali uomiin, että jotenkin se siitä kautta se alkoi tulemaan tämä. Ja muutaman tämmöisen vähän nopeampi tempoisen kappaleen onnistui tekemään siihen alkuun, niin siitä se sitten alkoi muodostumaan. Yllättävän vauhdikas levystä tuli kaiken kaikkiaan. Nyt kun sen kuunteli tässä tavallaan hetken tauon jälkeen taas läpi, että ihan tyytyväinen on. Yksi semmoinen slovaari sinne eksy mukaan. Vähän niin kuin paluu nuorille ajoille, nuorille hulluille ajoille. Niin, vaikka en näe mikään hirveän nuori olekaan. Joo, mutta ei sitten olla kuitenkaan ihan ikäloppujakaan. Että se oli jossakin vaiheessa vähän tuntui siltä, että we are too old for this. Mutta en mä tiedä, paskat ne olla, mitä liian vanhoja vielä tekee yhtään mitään. Tässä vaan. Hyvältä se tykitys ainakin kuulosti, että jos se olisi liian vanhoja siihen, niin eikä se silloin kuulostaisi hyvältä. Että. Joo, siis on ihan täyttä bullshittia, että oltaisiin liian vanhoja. Ehkä vähän, oli vähän semmoinen vaihe bändillä päällä, että piti tehdä jotain muuta. Ja itsellä jotenkin biisin kirjoittajana, että halus taistella kaikkea sitä vastaan, mitä ihmiset odotti biisin kirjoittajana, tehdä juttua niin täysin omin ehdoin. Pikkuhiljaa alkaa olla kypsä sieltä, että se voisi tehdä joku oman projektin ja tunkea kaikki ne liian hassut ja tavallaan siihen tähän Sonata-konseptiin sopimattomat ideat johonkin muualle ja keskittyä tekemään tätä Sonataa sonatana. Jotain muuta sitten muuna. Niin. No ja sitten jotenkin soittajan asemasta tai näkökulmasta kun ajattelee, niin oli jotenkin ehkä piristävä käydä vähän muilla vesillä. Soitella pari albumia ja useampi kiertue vähän semmoista lepposampaa. Jotenkin nyt tuntuu tosi freesiltä sitten soittaa taas tätä. Niin ja sen takiahan yleensä varmaan muusikoilla on niinku sivuprojektejakin, että jos sä teet 10 albumia tietyn yhtyeen kanssa, niin tavallaan ne fanit odottaa siltä yhtyöltä tietyn tyylistä materiaaliakin. Sitten jos se bändi menee niinku itsessään sillä nimellä aivan täysin johonkin muuhun, niin siitähän se kalapalikki vasta syntyykin siitä. Että. Joo, sehän se on monesti se viimeinen virhe, kun lähdetään kikkailemaan. No, meillä nyt on käynyt ihan sinänsä iloisesti, että se, aina on löytynyt tavallaan uusia ystäviä niiden, jotka ovat tavallaan
lainausmerkeissä hyljänneet, tai tavallaan, että eivät ole löytäneet enää yhtymäkohtia oman musiikkimakuunsa meidän tuotoksista, niin niitä tilalle on aina löytynyt uusia ystäviä musiikille uuden levyn myötä. Ja tavallaan siis kaikki nämä niin muutama edellinen levy, jotka on ollut tyyliltään vaihtelevia, ne on kyllä avartaneet, jos ei muuta, niin tätä meidän kuulijakantaa. Ja sitä tavallaan saatu huomiota huomattavan paljon laajemmalta alalta kuin mitä oli aikaisemmin saatu. Eli tavallaan se on myöskin hyvä juttu, että on tavallaan kokeiltu välissä jotain muutakin. On, se varmaan avasi monella tapaa aika monen ihmisen silmät ja korvat sille, että me ei olla kuitenkaan se ihan tämmöinen puhdas power metallibändi, vaan meillä on aina ollut se joku ihme sitruunan palaa siellä poskessa myös mukana, että se on vähän twistiä kehissä. Että vähän tehty erillä tatsilla kuin tämmöinen puhdasverinen power metallibändi. Seassa, että siellä on ollut kaiken näköistä ja nyt etenkin korostuneesti niillä muutamalla viimeisemmällä levyllä, mutta jokaisella levyllä on positiivista, voi sanoa, että siellä on ollut biisejä, jotka tulee pysymään varmasti tappiin asti meidän settilistassa, että semmoisia jos ei nyt hittejä sinänsä, mutta sillä on meidän mittakaavassa semmoisia greatest hitsejä tavallaan. Omasta mielestä. Niin, no niin, ei, mutta tavallaan, mutta se nyt, jos tehdään se greatest hits-kokoelma taas jossakin vaiheessa sitten, kun ikää tulee lisää, niin jokaiselta levyltä kyllä löytyy joku kappale, joka sopii siihen. Huolimattakin siitä, että levy on ollut yleiseltä tyyliltään kovinkin erilainen, mutta kyllä ne sinne aina uppoo. No tosiaan tuon levyn nimi on Pariah's Child, niin näin yleisesti ottaen, niin mistä nuo albumin kappaleet kertoo ja mistä tuo nimi on tuolle albumille tullut? Sä voit ottaa ihan mikrofonin. Joo, no tuo nimi tuli oikeastaan siitä, että me oltiin hylätty tuo Susi edellisellä levyllä, tajusin, että sitä nyt ei ollut missään muodossa Stone Score Her Name-albumilla ja siitä tuli hylkiö tuosta Sudesta meille ja nyt tämä se uusi levy on tietyllä tapaa sitten hylkiön lapsi. Etenkin siinä vaiheessa, kun ennen kuin tässä nimi oli tiedossa ja mietittynä, niin päätettiin, että kanteen tulee Susi muodossa tai toisessa, että palataan takaisin siihen, koska musiikki alkoi menemään siihen suuntaan, että se Susi sopii ja alkoi olemaan lyrikoissakin jo sutta mukana, niin se oli tavallaan se kansikuvio oli selkeä, että silloin piti keksiä sitten nimi, joka sopii siihen ajatukseen. Ja tuo kyllä futaa mielestäni oikein mainiosti, en ole keksinyt vedenpitävän selityksenkin sille. Tämä levy on hylkiön lapsi. Ja albumin kappaleetko kertoo sitten tästä aiheesta? Ei. Tässä on kyllä positiivisesta ikuisesta rakkaudesta transhumanismin kautta mihinkä lienee ihan vaan keisariuudet vaatteet tyylisen tarinaan. Kaiken näköistä materiaalia. Ei Susista sinänsä kerro kovinkaan monet biisit, ne on vaan käytetty jälleen kerran tämmöisenä metaforana muille asioille, kuten pelolle ja sen käsittelemiselle elämässä. Se on kuitenkin semmoinen asia, joka saa ihmiset tekemään asioita. Tai oikeastaan kieltäminen, kaiken sen kieltäminen, että me pelätään jotain asioita. Mutta entä se kukaan pystyisi tekemään yhtään mitään. Tuo lampu tippuu sun päähän milloin vaan. Milloin? Niin milloin vaan, mutta kun sä kiellät sen, niin kaikki on hyvin. Mä en ole vielä onnistunut eläessäni kirjoittaa levyllistä materiaalia yhdelle albumille, jolla olisi ollut tavallaan semmoinen niin selkeä punainen lanka, että sitä olisi voinut alkaa kutsua temaattiseksi tai teemalevyksi, konseptialbumiksi. Niin se on vielä hakusessa joku päivä ehkä sitten, mutta mä oon jotenkin enemmän semmoinen irtokappaleiden kirjoittaja, ja sitten sattumalta saattaa juontua toisiinsa kiinni. Kyllä se albumi kuitenkin kuulosti tuo, minkä tuossa nyt äsken kuultiin, niin kuin yhtenäisenä. Kyllä joo. Kappaleet ei kerro samasta aiheesta, niin kuitenkin aivan. Se musiikillisesti se on yhtenäinen kokonaisuus. Joo, ja tietyllä tapaa siinä kuitenkin kumarrettaa sitten vähän molempia suuntettaa sinne. Siellä on sitä vanhan liitosanataa, plus että siinä on myös näitä uudempaa. Tavallaan semmoinen mukava. No, minkä kahteen suuntaan sitä pyllistetään sitten? No, teilläkin on jo aika monta levyä pihalla, niin koetteko te niinku itse, jos te nyt katsotte teidän diskografiaa niinku tälleen, että se on listattuna, niin koetteko te, että jokainen albumi on tavallaan ollut jossain määrin niinku looginen jatkumo sille edelliselle? Vai onko tämä albumi esimerkiksi semmoinen jossain määrin isoin hyppy, mitä te olette urallanne tehnyt? Tämä on kyllä varmaan semmoinen, no en tiedä ison hyppy, mutta ison hyppy
tavallaan. Johonkin suuntaan, joo, tavallaan. Niin kuin levystä seuraavaan iso hyppy. Joo, tää on tyylillisesti kautta aikaa. Niin, No ehkä ei kuitenkaan. Ei. Ehkä se Unia oli sitten se oli suuri hyppy. niin, Reckoning Nightin jälkeen Unian levyn tekeminen, niin se nyt oli varmaan monelle hirveä shokki. Itselle se oli vapauttava kokemus. Siitä sitten pikkuhiljaa lähdettiin tarpomaan eteenpäin muihin suuntiin, että bändi oli semmoisessa kuopassa jotenkin omasta mielestä, että niin se oli tarve tehdä jotakin muuta. Ehkä siinä tilanteessa olisi ihan rehellisesti sanoen ollut viisasta tehdä soololevy, mutta ei ollut aikaa eikä mahdollisuutta tehdä sitä. Niin. Levystä tuli semmoinen, joka tavallaan se on kuitenkin mulle yksi niitä läheisimpiä levyjä. Jotenkin kaiken sen taistelun takiakin oikeastaan, mitä siinä vaiheessa joutui käymään läpi. Niin, se tuli paljon hyvää. Opittiin. Ja ehkä se koko bändi tarvii sen tavallaan semmoisen pienen puistelun siinä, että meillä tuli miehistövaiheessa pitkäaikainen kitaristi, vaihtui toiseen kitaristiin ja kaikki tämmöiset. Se jotenkin silloinkin se tuntui hirmu luonnolliselta, vaikka tajus, että nyt ollaan muuten tosi kaukana siitä, mitä Sonata oli aikaisemmin, mutta se vaan oli semmoinen luonnollinen puistelu tavallaan sille, että nyt pitää mennä näin. Ja se tuntuu oikealta ja tuntuu edelleenkin oikealta, että se oli ihan hyvä juttu tehdä. Eli ette niin sanotusti ainakaan kadu mitään, että jotain juttua olisi pitänyt jättää tekemättä tai tehdä toisin, ei. No ei, mä luotan siihen, että asioita voi myös patchailla sieltä täältä. Että jotenkin mä ajattelin, että tämä Pariah's Child, niin että se on jollakin tapaa se levy, joka olisi pitänyt tehdä Reckoning Nightin jälkeen, eli se Unian sijasta. Että se niin tavallaan jatkaa sitä jatkumoa jotenkin ehkä. Mutta siinä ajassa ja mielentilassa se ei ollut oikea hetki tehdä tätä. Ei, meillä oli takana aivan älyttömän pitkä rundi sinne Reckoning Nightin kanssa. Ainakin minä olin vähän palaamassa loppuun sen saman vanhan tekemisen kanssa, että oli pakko löytää jotakin uutta uraa, vaikka kaiken uhallakin. Nyt tässä on saatu levätä muutaman levyn ajan. Ja itsellä on ainakin nyt kova hinku tehdä taas tietenkin tämän miehistönvaihdoksen siivittämänäkin, että me eletään Pasin kanssa semmoista kuheruskuukautta tällä hetkellä, että kaikki on kauhean auvosta ja mukavaa ja kaikilla on älyttömän hyvä fiilis. Niin se on tullut semmoista positiivista vipaa ja se kyllä vaikutti aivan selkeästi tähän biisien kirjoittamiseenkin siinä vaiheessa, kun oltiin treenaamassa. Vielä aika monia biisejä tuli sen aikana. Ja kun tiesi, että Pati tulee soittamaan, niin ja tiesi hänen kyvyt, niin sitä kyllä sumeilematta käytti tietyissä paikoissa hyväksi sitä virtuositeettia, mitä basistilta löytyy nyt. Se helpotti luomisprosessia. No kesällä järjestetään Suomessa suhteellisen paljon erilaisia festareita ja Suomi on aika tunnettu siitä, että täällä on joka viikonloppu jonkunnäköiset festarit, niin jos te itse järkeisitte festarit, että saisitte valita vaikka 3 päivän festarille pääesiintyjät, niin ketä te haluaisitte omalle festareille soittaa ja miksi? Joku semmoinen, missä ei ole yhtään sähkökitaroita, ihan jotakin eri. Okei. No. Sanotaanko nyt sen verran rajata, että se pitäisi olla jonkunnäköinen rock kautta metallifestari, ei ehkä minkään jatslinjalle lähdetä. No mä teet, business-mielessä voisi olla joku Nightwish, aika turvallinen veto täältä kotimaasta, ainakin kun nappaillaan. Mutta olisiko te, jos tein jotain omia ultimaattisia suosikkeja, niin mitä olisi semmosia? No, Suomesta Nightwish, Him, Stratovarius. No se meni kyllä kotimaisesta festarista mun mielestä ihan hienosti. Joo. Siellä varmaan joku muukin olisi katsomassa kuin me itse. Kyllä, tietenkin olen. Mä luulen, että jos rehellisiä ollaan, niin ei taitaisi kynnet kyetä tuomaan niitä jotakin ulkomaan artisteja, joita voisi edes harkita tuommoiseen hommaan, niin omalle festarille. Aikamoiset budjetit pitäisi olla. Niinhän se nykypäivänä vähän on, jos että mä luulen, niiden hinnat on aika lailla noussut. Niin, jos mä nyt vähän luulen, että ei tuo Nightwishikaan halvimmasta päästä taiteilijana ole ja bändinä tulla ottaa festarille, mutta jotenkin tuntuu, että se saattaisi olla myös tämmöinen talousvastuullinen veto. Mä luulen, että ainakin, jos niin ajattelet, että se järjestäisi johonkin kotiseudulle tuonne festari, niin Nightwish ei ole liiemmin siellä kierrellyt. Mä luulen, että se vetäisi Pohjois-Suomesta paljon porukkaa. No miten teillä toi musiikkigenre power metallihan sopii suhteellisen hyvin esimerkiksi peleihin, niin tapaatteko te yhtään itse pelata pelejä? Jos te saisitte valita jonkun kappaleen tuolta uudelta levyltä johonkin vaikka PC-peliin tai ihan minkä tahansa peliin, niin minkä kappaleen te valittisitte ja mihinkä peliin te haluaisitte sellaisen tunkeen? No, meillä on ihan selkeästi kyllä yksi biisi, semmoinen, joka kuuluu autopeliin, eli toi Running Lights. Se kertoo driftaamisesta ja punaisia päin ajamisesta ja kaikista tämmöistä rebel-meiningistä Need for Speed-tyyppistä osastoa. Sellaiseen sopisi ehkä jollakin tapaa.
hyvin. Nykypäivänähän toi on aika hyvä promobändille, että ne saa jonkun kappaleen johonkin peliin. Itse ainakin olen pongannut monta uutta bändiä vaan sillä, että on pelannut NHL pleikkarilla ja kuunnellut jonkun biisin sieltä taustalta ja ihmetellyt, että mikähän tää on, kun tätä ei ole koskaan kuullut. Ja sittenhän se pyörii siellä alhaalla se nimi ja sitten vaan tsekannut ne jostakin YouTubesta, että hetkoinen, että mikä tää on. Että kyllä mä väitän, että aika moni löytää uusia bändejä niin kuin pelejä pelaamalla. No esimerkiksi meidän genrestä, jos meidät lyön power metalliin nyt, niin Dragon Force on aika hyvä esimerkki siitä, että ne pääsi Guitar Heroon. Kyllä se on aikamoinen hitti. Joo, siitä ja lottopotti ollut niillä, kun ne on saanut sen Through Fire and Flamesin sinne soimaan Expertille viimeiseksi kappaleeksi ja vaikeimmaksi koko pelissä, niin kyllä sitä varmaan on moni tuntitolkulla kuunnellut biisiä ja yrittänyt opetella sitä, että niinku varmaan se on ollut kyllä aikamoinen niinku apu niille PR-allisesti. Oh. Ihan varmasti. Varsinkin Jenkkiläisen ne taisi. Joo. Reikata pelkästään sillä. Se oli iso juttu silloin. Kyllä. Iso kiitos teille kummallekin ajasta ja onnea tuon tulevan albumin tiimoilta. Onko teillä lopuksi jotain viimeisiä sanoja, mitä te haluaisitte sanoa TV:n katsojille? Sana vapaa, voitte ottaa mikrofonin. Viimeisiä sanoja. Terve. Toivottavasti pidätte uudesta albumistamme. Tarkistakaa se ja nähdään sitten keikolla. Olemme kiertämässä Suomea tässä ihan piakkoin. Meillä on ollut teitä kovaa ikävä. Näin joo. Ei lisättävää. Yes. Kiitoksia. Kiitos.